pelastus. Mitä on häneltä muutama muukin ei tullut. Sitten Eetu tolpalle, mutta ei enää mahda mitään! Teemu Pukki pääsee puskemaan Eetu tolpalta! Toki on ne molemmilla aikaisen yksi osuma tehdä. Savolainen. Heinonen. Ruoppi, hyvä liike, Ruoppi! Nyt osuu! Ihan mieletön viimeistely Otto Ruopilta ja niin. Ruopin ajoitus tuossa liikkeessä, ne Okieren selän taakse. Kapoinen on Säilyt itseään äskeisen kolarinsa jäljiltä, mutta pystyy jatkamaan peliä. Ilvekseltä todella kova prässi. Inter pystyy pelaamaan sen ohi. Lenko ottaa Ylikoko tästä mukaansa. Lenko jää keräilemään jälleen itseään, mutta Ylikoko etenee puolen vaihto. Axel Kouame ja 1-0. Ihan hyvin näyttäisi tällä totilla menevän! Oli paha laukaus Alex Ringiltä.